Kello 10.30 alkaa Где там попа на меня садится? esittely А? tapahtuma Где там Kielässä попа hallassa садится? 6. Ойся. Ja täällä messukeskuksissa on myös voittajanäyttelyiden yhteydessä erilaisia luentoja. Ja kello 10.30 alkaa luennot aiheesta vetämättä hinnasta ja ohi. Ja tämä luento on siis kokoustilassa 103A. Ja toinen luento, meille tulee koira vai tuleeko, on kokoustilassa 201. Kannattaa vielä kuuntella näitä mielenkiintoisia luentoja. Подожди, а именно он как главный, да? Смотри, Да. девушка, Да. Ну, компактно, красиво, конечно. Очень красиво.